Tänään Anskun ja Neenan Masterchef-keittiössä nautitaan Robinin lempiruokia. Ja ne ovat mitkä? Sushi, Coca-Cola ja susupalat. Mutta tästä hyvän pumkahtempun se tekee siksi, että me nautitaan niitä vähän eri olomuodossa kuin te ehkä luulette. Ja tässä se tulee. Sushi ja susupaloja ja kokista. Kokista. Kaikkea. Taitaa Anskulinen on smoothiet valmiina. Haista. Miltä Haista. Korakki. No niin, pum, 5 miljoonaa. 1, 2, 3. Nyt oksennat sen. Mitä siinä onkaan? Ei ne voi haistaa. Valmis? Valmis. Oli ihan sairaan hyvää. Suosittelen kaikille. Suosittelen.